marineina. Vittu, teiks tää on sit kasetti jollain? Eiks tuolla pitäis tulla se kasetti? Vai pitääkö? Vai onks se täällä? Eiku se on täällä puolessa. Puolessa? Joo. Vuotaa kun se syö. Ei oo lasten katseltavaa tää video. Offi kiinni. Kahvin keitin. Kännis kuvailis. Evidenssiä. Kuvailen nää kaikki käytävät täällä. Mä käyn yhä. Mooraamassa. Niin, salasa. Mä käyn muuten filmaamassa meikäläisen ekan taideteoksen.
Otin ihan kuvan. Mitäköhän se kaikki on saanut aikaiseksi? Mitä sinä luulet, että me etsitään? Vittu, ota rahaa! Ettei se sitten myöhässä. Vittu, mikä kuva tuli. Vaihe yksi, putsaa saumat. Ja tässä opetusta, miten ei saa tehdä. Vaihe yksi jäi kokonaan huomioimatta. Saumareikiä ei putsattu. Reijät ovat saastaisia. Annan reijät, reijät on saastaisia. No, mennään. Anna ei putsannut reikiä. Kerjätkö taas oikeasti? Mutta Anna... Jopi, Jani, Markot. Mutta Hanna tykkää löysästä. Eikö sano niitä? Niin sano. Niin sano. Tuli puhe laasti. Eikä olla. Tästä muusta. Pilari. Mä
Tuo vain ääni kuuluu kyllä. Nätisti silitellään reikää. Harjataan se. Kevyt harjoitus. Mitä teet? Lyön sinulle kohta. Niin varmaan. No mä saan puhe ton eri juttuun kuitenkin. No, se on siihen. Tämä villa lähti kyllä tuolta pahalta pois. Pitäisikö sitten hajottaa sitä lisää? Mikäs teillä on täällä yksi? Mä en mene kuluttaa sitä. Toi vaan teippi.
nyt sit tosta. Rappaamalla niin ne menee sinne kunnolla tumppautuu sisään asti. No meinaatko, ettei tee tälleen saa tästä? No menee, on siinä on ainakin niin iso reikä. Ei vitti ihan syvää tulla. Ja kun tykkää räplätä näitä reikiä. Keinokarvotut laitettiin jo siihen. Niin. Sormella ja välillä muullakin. Älä nyt täällä käy niin härskiksi, että sinnekään tuli juttaa sitä. No ei nyt tässä kun on kamerat ja kaikki perkele jää. Palaa kuin polakka. Vittu kun sais yksinään rauhas olla, en tiedä mitä tää tapahtuisi. Terve. Onks sulla, eihän sulla vaan sit naulaa siinä saata. Kaikkea tää muurarit joutuu perkele tekemään. Voi ölöjy. Nyt tulee voda. Joo. Kiivetäänkö aina tänne alas, alas avaamaan? No, se on hyvä idea. Kato, tää on tällainen, näet sä. Kato. Olosuhteista huolimatta, ilmatiloista välittämättä, työkohteesta piittaamatta, millin tarkkaa jälkeä, kuten passista hyvin ilmenee, kohteet teemme. Tässä, jos kameramies kuvaisi, kun katsoo, kun laitetaan. Meille tämä ei ole mikä tahansa työkohde. Siinä on yksi välikaupunki. Minkäs päin se on se pitkä kivi viimeis? Mihin se tulee? Kato kameraa. Thank you.
joulutuloa. Sekin ajattelin, että reenaa. Tuossa jaksossa olisi kiva aamu herätä sille, ettei tarvitse olla touhuja. Marin jutut. Ja puten. Komea kuin Urpukan kukka. Tässä on tosi paljon biisiä nipahtuja. Me ajattelin, että tuntuu aloittaneen Sammi Päivä tuolla. Niin halkeen päivä.